No, mua on lyöty 3 kertaa, sit mua on uhkailtu useasti. Tuolla, mikäs toi Kuusankoskella joku isokokoinen äijä sanoi, että jos jatkat, niin me soitetaan mun kaverille, joka vetää sua turpaan. Josta mä sain sitten revittyä lisää huumoria, niin nyt on kyllä kovikset liikenteessä. Se on lyöty 3 kertaa. Tuliko nämä niin lyönnit ihan silleen, että kun sä olit lavalla vai vasta sen jälkeen? Joo, ne on tullut lavalla, joo. Lavalla abiristelyllä tuli 1, mikä oli siis tämmönen, se ei nyt ollut lyönti, se oli litsari, mutta sen jälkeen me ruvettiin painimaan, koska se oli niin kännissä, että se otti musta tukea, kun se kaatui. Ja mä vaan pidän mikrofonia ja huudan, että ei perseeseen, ja yleisö on silleen, ei. Ihanaa olla 18-vuotias. Mä oon mennyt saada turpa. Se on ehkä, ja siitä ei ole kovin pitkäkään aika. Se oli Tampereella tapahtumien yössä baarissa keikka, ja se alkoi jostain. Mä olin paikkaamassa Zania sillä keikalla, koska Zanin lentokone ei ollut päässyt koskaan Oulusta lentämään, niin mä olin paikkaa Zania siellä keikalla. Ja se jostain syystä alkoi se myöhäisempi veto niin myöhään, että mä olin 10:01 yöllä olin menossa lavalle tapahtumien yössä, missä jengi oli aika humalassa. Mä ajattelin, että okei, ja se paikka oli vähän semmonen, että niinku äänentoisto oli pikkasen kaikuva ja tämmönen. Mä ajattelin, että okei, no, se oli mennyt ihan ok se iltasi asti, mutta se oli pikkasen vielä venynyt ja huomasin, että jengi on väsynyt tänään. Ja mä menen lavalle ja mulla on Tampereella kun ollaan, niin tein sitten mun Sami Hintsanen jutun, mikä mulla on Sami Hintsanen, joka on mun suuri idoli, mutta siis mulla on juttu hänestä ja hänen juotumistyylistään ja tälleen. Mä olin siihen sitten vielä tehnyt ajankohtaisiin tapahtumiin liittyen jotain autoaiheesta lisää sitten Samin kustannuksen. Mä saan aloitettua sen jutun, niin mun se lava eteen kävelee semmonen oikeesti aika uhkaava, tai siis silleen todella päissä oleva tyyppi. Ja sanoi ensimmäiseksi sanoiksi huutaa. Se on vittu jätkä, vittu huono tehdä Hintsasesta vittu mitään Tampereella. Sitten mä jotain kommentoin siihen, mutta se ei lähe, se jää seisoo siihen. Mä jatkan jotain juttua, mä sain nauruin siitä irti, että se on siinä vieressä, mutta mä heti eka reaktio oli silleen, että mä katsoin, että okei, tuolta pääsee pois toisesta suunnasta lavalta. Niin sit se jää seisoo siihen, sit mä niin yritän jatkaa keikkaa, se huutaa mulle ihan täysin, vittu jätkä, rupea kun vittu haastaa, se on vittu lähellä, mutta vittu sinne lavalla, tykkäs käyttää vittu sanaa tosi paljon, se on silleen outo. Mutta siis oikeesti, ja se oli tulossa sinne lavalle, mutta sit tulee portsari, tulee sieltä. Mä ajattelin, että okei, portsari hakee pois, mä pääsin jatkaa. Mä jatkan keikkaa, niin mä näen, että siitä ei heitä pihalle sitä jatkaa, vaan se seisoo siellä 20 metrin päässä ja katsoo mun keikkaa koko ajan. Silti tein 20 minuuttia sen jälkeen, mistä mä oon tosi ylpeä, ei se nyt hyvin mennyt, mutta 20 minuuttia täysin väsyneelle känniselle yleisölle silleen, että mä tiedän, että väkivallan uhka on koko ajan läsnä, niin se oli aika outoa. No mua on lyöty, kun mä oon ollut lavalla. Meillä oli Manalan kellarissa semmoinen kiva treeniklubi, missä aina testailtiin uusia juttuja ja meillä oli semmoinen, muutama tyttö tuli aina joka maanantai sinne ja nämä tuli aina siihen eturiviin. Ja mä joskus sitten sanoin, keksin hauskan kaskun siitä. Täällä oli hyvin näyttävän näköinen nainen. Kehuin hänen rintojaan ja sitten mä sanoin, että tai ainakin toi toinen, kun mä en tuossa toisesta tiedä, mutta toi toinen on hyvä tyssi ja sitten se löi mua mahaa. Ja mulla lähti ihan oikeasti ilmot pellolle ja itse vähän kerjäsin kyllä, että sen kyllä ansaitsin, mutta kyllä noita on paljon. Siis mä oon esiintynyt yhden ainoan kerran vahvasti humalassa ja se kyllä huomattiin. Mulla oli vaimoni pikkujoulut, jossa mä esiinnyin niin sanotusti viinapalkalla ja minähän annoin sen palkkani ennakkoon ja siitä ei tullut kyllä yhtään mitään. Loppuillasta mun ainut tehtävä oli esitellä bändi. Ja bändin pojat oli takahuoneessa jo vähän niinku kypsynyt muuhun ja sanoi vaan, että sanot ainoastaan sen bändin nimen ja me tullaan lavalle ja sit tuut pois sieltä. No mä menin tekemään työtä käskettyä ja totta kai mun tuli muutama juttu mieleen siinä sitten lavalle mennessäni ja tietysti sitten siinä kerroin, mutta siinä oli se huono puoli, että mä unohdin sitten sen bändin nimen niiden juttujen jälkeen, jonka jälkeen minä improvisoin jokaisen bändin edustajan keksimällä heille oman nimen ja loppujen lopuksi tuli solisti viimeisenä, jonka mä haukuin aivan lyttyyn, että hän on mies, ketä ei osaa soittaa mitään soittimia, hänestä on tehty laulaja. Mutta se oli huono kokeilu se, että en suosittele esiintymistä päihtyneenä kenellekään.
jonkun random jätkä, se oli mulle itse suoraan soittanut. Ja me oltiin sovittu, että no mulla on yksi keikka, niin voin mä sit siitä ajaa. Ja mulla ei ollut itellä sillä autoa, mutta Broidi lähti heittää. Se haki mut siitä Kallesta, ajetaan Hyvinkäälle. Mä ajasin, mulla ei ole mitään tietoa, mihin me ollaan menossa. Ajetaan jostain Hyvinkäältä johonkin ihme mökin pihaan. Mökin pihaan, siis 30-vuotisbileet. Mä ensimmäisenä, mitä mä näen, kun mä astun autosta, tai ennen kuin mä astun autosta, mä sanon Broidille, että jäät sä tähän ja pidät auton käynnissä. Mä oon sopinut, mä oon vielä puhuttu aikaisemmin päivällä, mun on pakko mennä sinne. Sitten mä oon että ei saa, mä menen ensimmäisenä siihen terassille. Se terassi on täynnä kaljaa ja keskellä kaljatölkkää ihan sikana, joku viinapullo jossain, ja siinä keskellä on kirves. Tähän fiilikseen mä menin, kun katon settilistaa taskusta silleen, all right, Ilovitsi nauruhuumoria nyt, ja avaan oven, niin mua ensimmäisenä pistää sen kalipäinen kaveri, vetää vaakunakorua kaulaa. Aivan päissään tulee pitkin seinään. Mä sanoin, no niin, tässä ollaan. Ja sitten se tilaaja itse tulee hiihtohaalarissa, sixpacki päässä. Se oli 20 ihmistä, mä olin silleen, että ei jumaankaan. Mä katsoin, Broidi tuli sinne sisälle, mä katsoin sitä silleen, että no, mä vedän keikan, että mä pistää autoa käyntiin. Mutta sitten jostain se oli niin otettu, se oli nähnyt, vissiin se soitti mulle sen takia, kun se halusi stand-upia, se oli nähnyt Eertovaaran Mikan. Ja se oli yrittänyt Mika ilmeisesti saada tai jotain, mutta ei ollut saanut. Ja sitten se halusi niin koomikossa, se oli tykännyt niin paljon stand-upista, se oli nähnyt ekan kerran joku Mikan ja Pekka vissiin kiertuekeikan ja tällaisen. Sitten se halusi stand-upia, mä olin luvannut, okei, totta kai mä tuun, ja sitten sovittu joku summa ja näin. Ja sitten se saa jonkun ihme niin lahjakkuuskohtauksen siinä humalassa, niin se järkkää koko homman. Se pistää kaikki 20 ihmistä istumaan penkkiriveille, se tekee yleisön, silloin se äänentoista kaikki. Se oikeasti sitten se juontaa mut lavalle ja menee itse istumaan. Se oli oikeasti ihan käsittämättömän, en mä varmaan yhtään juttua kertonut. Mä vaan kommentoin sitä tilannetta, mitä siinä tapahtui. Ja sen jälkeen mä menin, että mä oon tehnyt tänä iltana 2 elämäni oudoita keikkaa. Toisen ehkä huonoimman ja toisen todellakin oudoimman keikan. Ja sitten mä lähdin sieltä ja sitten me halataan vielä lähtiessä sen vaakunakorutyypin kanssa. Ja vaan se on right. Ja Kirves pysyi koko ajan eteisessä. Se oli ihan hyvä siinä keikassa. Se oli outo fiilis, kun ajelee takaisin Helsinkiin sen keikan jälkeen. Noniin, tässä ollaan. Hyvinkäällä on nyt breikattu. Se oli käsittämätön. Joskus hyvä keikka on sellainen, että yleisön reaktiot ei välttämättä ole ihan niinku räjähtävimmistä päästä, mutta mä oon päässyt aika lähelle sitä, eli mä oon saanut semmoisen rytmin ja tyyneyden, rauhallisuuden siellä lavalla ja mä oon saanut sanottua siellä lavalla, mitä mä oon halunnut sanoa. Ja ne voi olla joskus hyviä. Ja joskus taas päinvastoin keikka saattaa olla niinku sieltä omasta pääkopasta hyvin hermostunut ja sellainen sekava, mutta yleisö on kovastikin nauranut. Silti mä en ole välttämättä ollut tyytyväinen, koska mä en ole itse ollut sitä, mitä mä olisin halunnut. Parasta keikkaa on sen takia hirveän vaikea miettiä, mikä on ollut paras keikka, koska mä joka ikisen keikan jälkeen suhtaudun tosi kriittisesti siihen, mitä mä tein. Ja jos on ollut hyväkin keikka, missä on onnistunut asiat niin kuin, ja mennyt kaikki putkeen ja tälleen, niin silti mä kyllä sen 5 minuutin sen keikan jälkeen tulee semmoinen fiilis, että kyllä tossa olisi voinut tehdä niin paljon paremmin. Että se on myöskin varmaan se, mikä ajaa eteenpäin koko ajan, ainakin mua itteeni, että mä oikeasti en ole tyytyväinen. Harvoin on tyytyväinen. Ehkä nyt on pikkasen oppinut ja antaa, että oikeasti voi olla tyytyväinen nykyisenkin joihinkin keikkoihin, että okei, tää oli ihan hyvä, että okei, tää on nyt se, mitä mä osaan tällä hetkellä, toivottavasti tulevaisuudessa paremmin, mutta nyt mä voin olla tyytyväinen tästä, että mun ei tarvitse kuitenkaan ajatella koko ajan, että voi herra jumala, tois pitänyt tehdä paremmin ja toisin ja näin. Kyllä mä melkein sanoisin, että se paras keikka oli sitten ehkä kuitenkin se ensimmäinen, koska se oli niin mieleen jäävä. Ja sellaista niin kuin onnistumisen tunnetta ja fiilistä, niin en mä ole enää sen jälkeen kokenut, vaikka onkin tullut tosi hyviä keikkoja. Mutta siinä ensimmäisessä oli ehkä se, että se lataus oli niin valtava. Ja se yleisön vastaanotto oli niin totaalisen niin kuin voimakas ja kannustava. Se oli vaan. Siitä jäi ehkä eniten mieleen, että jos näistä pitäisi joku valita. Ja jos ihan totta puhutaan, niin mähän sain aivan liian lämpimän vastaanoton omaan esiintymisen ja juttujen tasoon nähden, mutta ehkä siinä oli jotain tavattoman hellyttävää sitten siinä ensimmäisessä esiintymisessä, koska me niitä juttuja on jälkeenpäin vähän niin kuin uudestaan käynyt läpi, niin eihän ne ollut mistään kotoisin. Yksi oli semmonen,
oli tämmönen niinku, enää mä en tee niin hirveästi niitä, mutta niinku firmakeikka. Se oli Käpylän työväen talo. Joskus 2004. Ja ne oli 50-vuotissynttärit. Ja se itse keikka ei ollut niin kauhean, vaan se, niinku, että kun silloin sitä jännitti niin paljon, koska ne oli ensimmäisiä tämmöisiä niinku yksityistilaisuuksia, mihin meni esiintymään. Ja oli niinku just tammikuun loska. Mä lainasin mutsin autoa ja mä odotin siellä autossa niinku sitä keikkaa. Mä menin niinku sinne parkikselle venaa sitä keikan alkuun niinku 3 tuntia ennen kuin mut oli tilattu sinne vaan, että kaikki menee hyvin ja mä kerkeen paikalle. Mä olin loska, mä olin masentunut. Sitten mä menin siihen, siinä on semmonen metsä vieressä, mä menin sinne kuselle, koska mulla tuli tietenkin kusihätä jossain vaiheessa. Ja mä liukastuin siellä metikossa, oli täysin pimeetä siis. Mä liukastuin siellä ja mä olin niinku siinä niinku loskapaskassa niinku mun housut ja mulla tuli kusta vähän housuille. Ja mä muistan, mä kävelin siitä metsästä takas sinne autolle, mä ajattelin, että tää on nihkeet homma. Se oli vaan jotenkin niin yksinäistä. I work for Nokia, and a couple years ago they decided not to have a company summer party for financial reasons, I guess. And the employees got together and put together their own summer party. And they asked if anyone could play music or have a band and would volunteer to play at Kaivuhuone. It was at Kaivuhuone. And I said, well, I'll do stand-up. And I do stand-up, I'd be happy to do it. And they were like, great. So that night, there's a band, and then there was me to go on after the band. And it was this beautiful spring day, one of the first warm days. Everyone's outside, no one's inside. Except for a few drunk redneck Finns, probably from Nokia factories or something, rocking out to this band playing 70s Finnish music. Just awful, they're just rocking. And they were rocking so hard that they did another set. So by 11 o'clock at night, it's my turn to get on. And there's just drunk Finnish people in the audience, and me. There's no introduction, no host. I just get up there, hi. I work for, I'm your co-worker. About 10 minutes into it, just death. No one's my own colleagues. No one's laughing. Finally, some woman yells out, "You suck!" And this was a co-worker of mine. I don't know who it was, but at that point I said goodnight and I left. And so I bombed in front of all of my colleagues. I didn't quit my day job that day. Tiedätkö, ne on just niinku kotibileet, jonkun lääkäriopiskelijan synttärit. Ovi aukee, kun mä soitan ovikelloa, ihan törkeästi kenkiä eteisessä. Ja kukaan ei vaan avaa mulle ovea tai sano mitään, että tervetuloa. Sitten mä menen vähäksi aikaa vessaan, mä tuijotan itteni peilistä ja kerään taas itteeni ja avaan silleen, että mitä nopeammin tää on ohi, sitä nopeammin mä oon himmassa. Mä tuun sieltä vessasta, mä taputan käsiä yhteen ja huudan kaikille. Nyt alkaa tämä illan show. Tulkaas kaikki tänne olohuoneeseen. Ja niitä oli just joku 13 varmaan sitten 14, jotka tuli sinne olohuoneeseen. Sitten ei mitään, sitten ne oli mun ympärillä ringissä ja mä olin sukat jalassa siinä ja kerroin, miksen saa ikinä naista. Ja sitten ne katsoi mua ja naureskeli ja sitten mä vaan lähdin himaan. Se oli jotenkin hyvin absurdi silleen, kun se olisi ollut niin hyvät bileet myös, jos mä en olisi ollut siellä. Niin mä en nähnyt niinku sitä mun funktiota. Niinku. Sitten mä muistan vielä, kun mä taksikuskille sanoin, niinku, että joo, että oli tosi outo, että mä olin tuossa stand-up-keikalla, että oli tosi outo, että oli vaan kotibileet. Multa jäi vähän paha mieli, niin se taksikuski vaan sanoi mulle, että no semmoista se on, eikä mitään muuta. Silleen, että mä yritin saada siitä terapiaa-apua, mutta se ei antanut sitä. Mä olin hyvin tylyä. Sen takia sekin on jäänyt mun mieleen, kun taksikuski vaan, joo. Sellaista se on. Ja varsinaisesti kyllä niistä hito hyviä nauroja on saanut ja siis semmoisia hauskoja hetkiä saanut. Mutta enemmän semmosista, mitä mä en pidä edes heklereinä, on semmoiset, mistä jostain ihan sattumanvaraisesti syystä mä juttelen jonkun toisen yleisön edustajan kanssa. Joku saattaa huutaa jotain täysin omituista jostain. Niin tämmöisistä niin kuin hyvän tahtoisista tyypeistä monta kertaa tulee, niin kuin se tekee siitä hauskaa, mutta ei se varsinaisesti semmoista hekleristä, joiden tarkoitus on oikeasti vaan niin kuin aukoa päätänsä niistä päissä olevista huuteleista. Monta kertaa ne saa niin kuin hiljaiseksi ja niistä saa niin kuin ne naurut irti ja tällaiset, mutta ei mulle sille ole kyllä varsinaisesti käynyt. Että. Kerran On The Rocksissa, niin
Mä olin testailemassa uusia juttuja ja ne ei oikein lähtenyt. Ei oikein lähtenyt ja mä sitten kynnin sitä enemmän tai vähemmän siihen puoliväliin asti, kunnes mä kokeilin sellaista uutta juttua, missä mä aloin esitellä mun työpaikan asiakaslehteä, jolloin yhtäkkiä joku humalainen nainen tunnistaa sen lehden. Ja mä ihmettelen, että mitä ihmeessä joku voi tuntea tällä On The Rocksin niin komedia-illassa niin meidän työpaikan asiakaslehden. Ei sitä Herra Jumala paineta 200 kappaletta tai jotain. Ja mä olin hämmästynyt, nainen jatkaa heklaamistaan. Mä en näe sitä missään, siellä ääni vaan kuuluu, joka väliin pitää huutaa. Joten mä kutsuin sieltä, että tuppas nyt tänne näin, että kuka siellä oikein huutelee. Ja nainen hyppää lavalle, jolloin yhtäkkiä kaikilla alkaa olla todella hauskaa. Se keikka kääntyy yhtäkkiä nousuun. Ja tästä meidän dialogista ja kaikesta tästä naisen riehumisesta saadaankin aikaan oikeastaan ihan hauska keikka. Ja sen voi sanoa, että Hekleri pelasti sen keikan. Aivan oikeasti. Mua ei hirveästi heklata. Se varmaan johtuu just siitä, että mä jotenkin näytän niin väärältä semmoisella tyypillä, jolle ei kannata vittuilla. Siis siinä mielessä, että mä en pysty tekemään sillä asialla mitään, vaan silleen, että mä oon niin, mun elämä on niin siiman varassa, että ne ei halua katkaista sitä. Mulla ei hirveästi kyllä silleen heklailla. Mä haluaisin ehkä, että jopa vähän enemmän heklattais. Yleensä mun heklaukset on jotain semmoisia juoppoja miehiä, jotka jotenkin haluaa osallistua. Ja josta mä taas tykkään tosi paljon, että mä tykkään, että tulee vähän semmoista rososta siihen. Tietenkin riippuu tietenkin aina tilanteesta, mutta kyllä just joku juoppumies huutelee, niin sen pystyy niin hyvin käyttämään. Mun jotenkin niin moni materiaali koskee kännisiä miehiä, niin sitä pystyy käyttämään hyvin hyödyksi. Hekleri on aina kiinnostava. Monesti niinku hekleri on erityyppisiä heklereitä. On heklereitä, eli tämmöisiä niinku välihuutelijoita, jotka kuvittelee, että tämä kuuluu esitykseen ja hän haluaa auttaa esiintyjää. Ja sitten on tietysti toisenlaisia heklereitä, mitkä ei vaan niinku yksinkertaisesti pidä esiintyjästä ja sitten taas haluaa pilkata ja vaikeuttaa esitystä. Mutta kyllä mun mielestä hekleri on se on enemmänkin mahdollisuus. Se on silloin kun hekleri heklaa, se on joskus hirveän näköistä katsella, kun esiintyjä ottaa yleisöstä jonkun silmätikuksen ja alkaa niin mollaa ilman mitään syytä. Mutta silloin kun hekleri heittää tavallaan sillä hanskalla, läimäyttää sua sille poskeen, niin sehän on niinku haaste. Se on kutsu kaksin taisteluun. Ja kyllä jos koomikko yhtään on niin on valveutunut, niin kyllä hänen pitäisi pärjätä, koska tämä on kaksintaistelu, missä toiselle ei ole mikrofonia ja toisella on. Mentiin Helsingistä Rovaniemelle keikalle. Ja siinä matkan varrella Lahdesta meidän kyytiin tulee sitten, kun käytiin Tomi Mujunen hakemaan Lahdesta, niin tulee tämmönen virolainen liftari, joka oli hyvän näköinen. Ja totta kai me otettiin se kyytiin ja vikiteltiin sitä tälleen näin. Ja sitten käy jossain vaiheessa ilmi, niin kun me kysellään siltä niin meidän huonolla englannilla, mitä se hengailet täällä näin, niin kävi ilmi, niin että se on mafialta karkumatkalla niin Suomessa. Ja silleen, niin kuin, että mekin ollaan nyt vähän vissiin pulassa. Se on meidän kyydissä. Ja se oli vaan tosi outo reissu. Sitten jotenkin ja sit kun sen piti saada vaan kyyti, tiiätsä, jonnekin. Ja sit tuut se Rovaniemelle. No joo. Se tuli sinne Rovaniemelle. Sitten mä ajateltiin, että se jää sinne Rovaniemelle silleen, niin ottaa tyyli jonkun oman hostelin tai tekee jotain elämällä. Niin ei. Se tulee sinne meidän hotellihuoneeseen, hengailee sen tyyli koko 5 päivää, melkein viikon meidän kanssa silleen, että käy meidän kanssa niin syömässä ja kahviloissa ja diskossa. Ja ei niin päästy sit silleen eroon. Mut sit tää autokuski vissiin jotenkin hoiteli se, että se sit jotenkin hävis. Mä en tiedä, se oli outo. Jos ihmiset niinku luulee, että niillä keikkamatkoilla on jotenkin hirveän niinku hulvaton tunnelma, kun auto on täynnä koomikoita, niin ei kyllä mun mielestä. Että kyllä se on semmoista, niinku, että ne samat vanhat jutut jauhetaan niin siitä, että onko ollut keikkaa ja missä ja mitä. Ja
ja näin poispäin. Ja porukka saattaa olla valmiiksi väsynyttä lähtiessä, mutta paluumatkalla sellaista ankeeta onkin, että ei siinä paljon vitsit lentele, niin kuin, että renkaita ei ole puhjennut eikä juna ole törmännyt ihmisiin, eikä ei mulle kyllä sen kauhean hauskoja. Oulun Riossa niin tuli vanhempi naiskaksikko tuli sitten sanomaan, että otetaan taksi alle ja lähdetäänkö saunomaan. Ja sitten rouvat oli valmiita pesemään selkää ja kyllähän ne pesi ihan hyvin se selä ja siinä mitään. Mutta kaikenlaista, kyllä sitä aina kaikkea hauskaa. Ja sitten oli tämmönen Tampereella. Mulla oli aikoinaan, mä kerroin tositarina siitä, yksi nainen ei antanut mulle rakkautta sängyssä sen takia, koska mä olin liian laiha. Ja mä tein siitä sitten stand-up-rutiinin, jossa mä käytin tämän henkilön oikeata nimeä. Ja se on aika harvinainen nimi Suomessa. Mä tiedän sen nyt. Ja hänen kaverit oli katsomassa tätä keikkaa ja pongas sen nimen siitä. Ja keikan jälkeen heti mulle soittaa tämä henkilö ja sanoi, että kuulemma käytät minusta tätä tapahtumaa, mikä meillä oli yhdessä, että käytät sitä rutiinina lavalla. Ja mä sanoin, että kyllä näin on. Ja sitten sanoin, että voitko vaihtaa sen nimen, että en halua tuommoista mainetta itselleni. Ja ei, siinä tapahtui sitten niin, että mä otin myös sitä puhelinsoitu siihen rutiiniin. Käytätkö vielä tätä nimeä? Siis käytän, mutta se on vanha rutiini, en mä sitä enää tee. Ja kaikki haluaa, että mä sanon sen nimen nyt, mutta en mä nyt sitä sano. I was performing with Andre Wickstrom once. He did a surprise gig at one of our shows to practice in English, and I had this great set. And I was in the back, and Andre went on after me. He had a great set. He's Andre Wickstrom. We come back, and we're sitting talking, and this beautiful girl comes up, and I was like, she's gonna tell us how great we did. She didn't look at me once. She just had her eyes gazed on Andre, and they two had a great conversation. And I stood there next to him, kind of like I'm part of this conversation, and she didn't look at me at all. And I kind of crept away, it was great. Mulla kun on se periaate, että mähän yleensä poistun yleisön kanssa saman aikaan, mutta kerran mulla oli pakko poistua Manalasta semmoisesta illasta, missä kokeiltiin kellarissa uusia juttuja, ja mä olin just silloin voittanut tämän vuoden tulokaskilpailun, ja se oli varmaan viikko sen jälkeen. Ja tietysti mut spiikattiin sisään, että nyt vuoden stand-up-koomikko tulokas, tämän vuoden edustaja, ja sit mut spiikataan sisään silleen, ja mulla on jotain ihan surkeita juttuja, mitä mä kokeilen vaan sille eka kertaa, ja eihän ne nyt kauhean hyvin tietenkään lähtenyt. Ja sitten mulla on kiire pois sieltä, mä joudun jonottaa yleisön kanssa sinne narikkaan, ja siinä narikassa mun edessä jonossa joku mies toteaa, että muuten oli kyllä hyvä ilta, mutta ei oikein se vuoden tulokas vakuuttanut. Ja samalla hetkellä se mies vilkaisee olkansa yli ja meidän katseet niinku lukittuu toisiinsa. Ja me katsotaan niinku, tuntuu minuuteilta se aika, kun me tuijotetaan toisiamme ja kaikki on ihan hiljaa siinä jonossa, kunnes me molemmat käännytään niinku poispäin ja sitten taas jatketaan sitä jonottamista. Niin se oli vähän semmonen hetki, niinku, että Se mikä tulee mieleen, mikä on niin kuin hieno palaute, on saanut rehellisen palautteen Kuopiossa. Mä kerroin semmoista juttua, mikä oli niin kuin, tästä seksuaalivähemmistöryhmästä, eli siis puhuin niin kuin, näistä Fab Five ja tällaista ohjelmista, että minkä takia niillä ääni on näin, no niin ja hälö ja näin. Siis tämmönen hyvin stereotyyppinen tyhmä juttu, mitä mä kerroin, se oli ihan hauskalla keikalla hauska juttu. Ja sen keikan jälkeen Kuopion torilla, mä lähden keikkapaikalta pois aika nopeasti hotellille. Kuopion torilla mulla tulee vastaan kaveri, joka on ollut katsomassa sitä keikkaa. Se oli semmoisissa aivan liian valkoisissa, tiukoissa farkuissa, semmoisessa jossain ihmeessä mustassa, tiukassa poda ja topissa. Aivan järjettömän niin semmoinen rusketus, mikä tulee kun solariumissa käyttää itse ruskettavaa suurin piirtein. Ja sitten semmoinen piikki pysty, vaalea, blondattu tukka, se tulee mun luokse ja katsoo, hei, se oli kyllä ihana keikka. No tiedätkö mitä? Me hommat ei ole ollenkaan tollasia. Siihen mä en osannut sanoa mitään, mä olin vaan silleen, kiitos.
Ette niin. Eikä ne ole kaikki, mutta kun ne osa on. Mä tein stand-upia, mä aloitin 2003. Mä rupesin tekemään sitä sen takia, koska ei ollut mitään muuta. Mun unelma oli tulla näyttelijäksi. Tämmönen niinku ihan perus rivinäyttelijä kaupunginteatterissa. Se oli niinku mun unelma. Mä en edes halunnut mitään suurta näyttelijää. Mä haluan perusnäyttelijä, se on mitä mä haluan tehdä. Ja mä tein stand-upia, koska ei ollut mitään muuta. Se maali oli siellä, että pääsee teatterikouluun. Mä pääsin teatterikouluun Vaasaan, missä oli semmonen ruotsinkielinen fyysisen teatterin linja, missä mä lopetin sitten vähäksi aikaa stand-upin tekemisen, koska mä rupesin sitten harjoittelemaan näyttelemistä siellä koulussa. Ja sitten siinä vaiheessa musta jotenkin tuntui, että mä oon menettämässä jotain tosi tärkeää, jonkun ihan kuin mun oman lapsen tai jotain. Ja mä en tajunnut sitä silloin, että se oli vähitellen kuollut musta pois, se näyttelijän haave, koska se unelma oli sokaissut vaan mut, että mä olin näyttelijä. Sitten mä lopetin stand-upin, mä olin silleen, mitä vittua mä teen täällä? Miksi mä menen tonne? Jäsentä on ihmiset, jotka hyväksyy mut. Koska teatterikoulussa on heti ensimmäisenä se, että älä on noin hauska. Joten mä lähdin sieltä sitten menee ja sitten päätin, että mä rupean tekemään stand-upia. Even though we look confident on stage, we're like complete nervous wrecks. We're very sensitive people. We're all hurt. I think many of us are manic depressive and we're all on medication or should be medication. We're all just messed up people. Like comedians are just, we can't be athletes or musicians. I think we'd all give it up tomorrow to be like a quarterback of a team or to be in a band or anything. It's literally like the consolidation prize. We can't move to Espoo and have a family and buy a station wagon. We got to be creative, and this is the best thing we can do is to be fucking clowns. What was your question again? No, mitä näitä nyt on? Järjetön määrä rahaa ja naisia ja villiä rock'n'roll. No ei oikeasti en mä osaa kuvitella tekeväni mitään muuta. Mä tykkään siitä ihan järjettömästi. Mä tykkään siitä haasteesta, että mä oon yksin omilla jutuilla omana itsenäni. Mä itse käsikirjoitan sen, itse esitän, itse on vastuussa siitä, miten se menee ja siitä mä tykkään. Kun tuli insinöörikouluja kokeiltua, niin tuli todettua, että ehkä toi Excelin pyörittäminen ei välttämättä ole mun juttuni. Siis silleen pitemmässä kaavassa ei siinä mitään. Pyöritän Exceleitä edelleenkin kyllä. Mä nyt omaa firmaani sitten taas tietenkin pyöritän, mutta se on vähäisempää. Hyvin olematonta. Mutta siis, kyllä mä muistan sen eka fiiliksen, kun mä oon ekan kerran käynyt katsomassa Hämeenlinnassa Club Act Onein iltaa, missä on ollut 2002 varmaan. Saariluoma Jaakko on ollut headlineri ja Riku Suokas on ollut MC. Ja mä muistan sen fiiliksen, kun mä tulin sieltä pois silleen, että vau, toi on siistiä, mäkin rupean tekemään. Ja tietenkin ajattelin heti, että mä osaa. Siinä on mennyt aika monta vuotta nyt, että pääsee edes lähelle, mutta nyt joo. Se on joku narsismi siellä taustalla, pakko päästä esille. Mä oon joskus soittanut jossain bändeissä ja mä olen musiikillisesti aika lahjaton ihminen. Elikkä niin mulla on ollut joku tarve vaan päästä esille yleisön eteen ja saada sieltä sitä yleisön hyväksyntää ja kalastaa sitä. Mutta se tunne, minkä siitä saa, kun onnistuu ja voittaa itseensä menemällä lavalle, niin ei sitä oikein pysty vertaamaan mihinkään. Se on aivan uskomaton. Hyvän keikan jälkeen niin se tunne on aivan kuningas hetken aikaa. Ja sama pätee kyllä huonoihinkin keikkoihin, että se on sitten siihen toiseen suuntaan ihan sama. Mutta kyllä siinä on joku semmoinen halu päästä esille ja halu voittaa yleisön hyväksyntä. Jonkunnäköinen narsismi. Toivottavasti mä pystyn vaan sen hyvällä tavalla tässä niinku hyödyntämään, ettei mun tarvitse tehdä mitään epämiellyttävää. No ehdottomasti lyhyet työpäivät. Että ei tässä ole niinku kahta. Siis, mä oon ammatikseni korjannut hissejä 8 tuntia päivässä ja nyt tällä hetkellä mä teen 25 minuutin työpäivää niinku 3-4 kertaa viikossa ja niin hei, mieti itse. Et jos joku sanoo, niinku, että
haluan tuoda huumoria maailmaan, niin fuck you. Se ei ole mitään tekemistä. Kyllä se on tää lyhyt työpäivä.